äänen voimakkuutta eli painetta mitataan desibeleinä. Normaali ihmisten puhe tuottaa kuulema noin 60 desibelin äänen. Rokkikonserttiin jos mennään, niin siellä saattaa jo desibelit pauhua sadassa. Mutta sitten jos ollaan suihkukoneen vieressä silloin nousun hetkellä, niin ääntä saattaa siitä syntyä yli 120 desibeliä. Ne on hurjia lukemia, mutta ei tämä vielä mitään. Porilaisen äänenpaineharrastaja Ville Santikon farkku Volvossa stereot soivat suihkukonettakin äänekkäämmin. Todistetusti peräti 160 desibelin voimalla. Santikon mukaan sellaista äänenpainetta on melko vaikea kuvailla sanoin. Kun puhutaan matalista äänialoista, niin se kantaa ensinnäkin tosi pitkälle kilometrien päähän. Ja se täällä auton sisällä, niin se on semmoinen puristava fiilis. Sitä niin kuin ei oikeastaan pysty tuntemaan missään muualla kuin tämmöisessä isossa bassoautossa. Se on hieno fiilis. Tosi moni semmoinen, joka ei ole koskaan ennen kuunnellut muuta kuin sitä räminää ulkopuolelta, niin ei ymmärrä. Mutta sitten kun ne saa ylipuhuttua istumaan Volvo-kyytiin, niin ei yksikään ole noussut niinku vihasena pihalla, että kaikki on hymyily, ollut ihan korvasta korvaa. Että se on hieno fiilis, hieno tunne, mikä siitä tulee. No niinpä. Ihan järjetön mökä. Ihan järjetön mökä. Päähän sattuu, korviin sattuu, tai eikö sitä satu, mutta semmoinen jännä fiilis ja niin kuin joka paikka lepatti. Kyllä, kyllä. Tuossa oli äsken soitettiin 26 hertsiä oli toi matalin, eli mennään tosi lähellä sinne, missä ihmisen kuulo ei enää toimi, siis se ei kuule 20 hertsiä alapuolelle, mutta sitten tuolla voimalla ja tuolla liikeradalla saadaan se ilma liikkumaan. Puhutaan bassopiireissä termistä lörslärä. Kaikki elää ja vapisee ja hiukset heiluu ja niin poispäin. Tunne on jotain sanoin kuvaamatonta. Ehkä se pitää jokaisen itse kokea tässä autossa. Mites paljon sä soitat ihmiselle tässä bassoa? No mä pyörin aika paljon tässä Porin Hifistoreen ympäristössä. Muutenkin ihan harrastuksen puolesta mulla on semmonen pieni puuhanurkka tuolla, missä mä voin niinku ehkä vähän hallitussa olosuhteessa testailla kaikennäköisiä omia viritelmiä rakentaa, niin tästä tulee aika paljon niin kuin viikoittain soiteltua ihmisille. Ja sitten me panostetaan noihin demopäiviin, on semmosia, me itse järjestetään tapahtumia, missä me äänepaine mitataan mopoautoja ja näitä harrastajia. Ja sitten tässä Hifistorella pidetään kerran kesässä demopäivät, jossa sitten soitetaan koko päivä ja niin kauan kuin laitteisto kestää. Ihan täysiä saa vetää koko päivän ja sitä sitten sen takia tätä rakennetaan, että se pääsee soittaa lujaa. Mutta sitten taas kun tämä on niin mahtava äänenpaine lähtee tästä autosta, niin sitä ei voi ihan joka ilta ABC:n pihassa yömyöhään soitella. Me ei sitä harrasteta. Et lähinnä niin kuin päivisaikaa ja eritoten näissä tapahtumissa, niin siellä me kierretään ja soitetaan ja annetaan demoja ihmisille, miltä se kuulostaa. Kuinka rakas harrastus tämä sulla on? Tämä on itse asiassa vähän liiankin rakas, kaikki kaikessa. Tätä on nyt niin kuin hengitetty ja vuoratettu verta tämän eteen semmoinen 5-6 vuotta. Tämä Volvo on ollut mulla nyt 5 vuotta ja joku 6 vuotta on ollut niin kuin aktiivisena harrastajana. Ja aika ja raha ja kiitokset vaimolle, että on jaksanut kestää muuta kaiken aikana, että on ollut kyllä vähän vaikeata sekä rahallisesti että ajallisesti, kun on yöt Volvoa ja päivät Volvoa. No minkälainen tämä harrastus on niin kuin kulttuurina täällä Suomessa? Suhtaudutaanko siihen intohimoon? Tämä bassopuoli jakaa kansaa. On niitä, jotka ei tykkää sitten yhtään. Lähinnä ei ole istunut bassoautossa eikä tiedä tätä harrastusta. Se on sitä pärinää ja sitä melun tuottamista. Bassoharrastajat on tosi in tai out, eli ne, jotka oikeasti harrastaa kunnolla, niin mopo-autopojat on hyvä esimerkki. Ne käy äänepainekisoissa, niitä on, puhutaan kymmenistä mopoautoista, jokainen jätkä auttaa toisiaan. Ne makaa mopoauton katolla ja 6-7 jää painaa koria, ettei se eläisi niin paljon, että saadaan se maksimi äänenpaine. Se on semmoinen fanaattinen kulttuuri ja sitä tehdään niin kuin 100. Ja laitteisto menee rikki, se on niinku hyväksytään ja sitä ostetaan lisää ja sen takia niitä meneekin rikki, kun niitä niinku käännetään volume ääriasentoon ja katsotaan mitä sieltä saadaan irti.
Ja sitten on se toinen puoli, eli ne, jotka ei ihan hirveästi ymmärrä, ne keskittyy äänen laatupuoleen, tulee se dynamiikka ja nämä tämmöiset tarkat iskut ja tämmöiset rummuissa varsinkin. Se puoli on sitten ihan oma kulttuuri, tässä on semmoinen vähän viharakkausporukka tähän bassokulttuuriin. Ja sitten kolmantena ehkä nämä, jotka käsittää sitten vaan meluna, jotka ei ihan vielä ymmärrä, miltä se kuulostaa olla täällä sisällä, mikä on tämä fiilis. Ja minkä takia me harrastetaan tätä just sen fiiliksen takia, koska sitä ei saa muuta kuin bassoautosta. Tuossa ohi mennyt nainen vähän mulkasi siihen malliin, että nyt on pojilla leikit kohdallaan. Millä sä antiikko, ymmärtääkö kaikki tätä sun harrastusta? Ei ymmärrä. Ei, se, että esimerkiksi esittää laitteiston jollekin sivukulkijalle, niin sekin voi jo niinku mulkailla ja sanoo niinku asioita, että onko tuossa yhtään mitään järkeä. Mä yleensä sanon siihen, että ei tässä ole mitään järkeä. Harrastus tää on. Ja sitten kun soittaa bassoa ja niitä tulee, se on lajin niinku huono puoli, että sen ihmisen kokee meluna sen basson ja silleen. Mutta se on, sen kanssa on elettävä. Siinä siis Ville Santikko, porilainen äänenpaineharrastaja ja Jari Pelkonen häntä jututti. Nämä porilaiset äänenpaineharrastajat, he ovat musiikin ystäviä, he tekevät sitä ja he olivat tänne Radio Suomen toimitukseen yhteydessä ja pyysivät, että heille luettaisiin merisää, koska tuossa äänenpainehommassa on tärkeää myös se, että se auto täytyy virittää sillä tavalla, että merisää kuulostaa mielettömän hyvältä. Ja niinpä sitten Maria Jyrkäs luki heille merisään, ja tältä kuulostaa merisää rap. Ilmanpaineen säätiedotukseen sisältyy varoituksia. Aamulla uusi voimakas äänenpaineaalto saapuu Suomeen. Odotettavissa kovaa myräkkää, varsinkin Länsi-Suomessa, sekä heikosta tehosta johtuvaa huonoa tuulta ympäri maan. Säätiedotus bassoautoilijoille. Matalapaine liikkuu koria pitkin vasemmalta oikealle ja satunnaisia kuuroja on odotettavissa. Volvo 5/5, näkyvyys 10 metriä, nopeus 6 metriä sekunnissa. Räppärit 4/20, utua 2 kilometriä. Aallot on jossain 60 metriä korkeat. Mikä on sun juttu, mistä maailma muuttuu, uusi ja tuttu? Jos meni ohi, niin hei anna, kun mä selitän. Fiilis on merisää ja sehän pelittää, kunnes ne kammat leviää. Innostaa uudesta, ei ole raja, jos on henkisesti 5V ja työtä ilman pajaa. Ja se työ on mun ilo, joten saanko laulaa, olla osana laumaa. Ei tää vie kauaa, mä kurkotan mun kaulaa. Ja desibeli sinkona puhun taas innosta. Ei se tunnu työltä, jos on intoa, linkoa. Maratonille ei pidä pinkoa. Ja mun olemus on pinkova. Sinä rullat, minä pyörin. Mestaruus myöni ja elämän työni. Mä löydän kadulta, ei elementeistä oo hajua. Tää on leikkiä rajua ja jonneet ei tajua. Haistan palanen käryä. Se ei kuulu mulle. Eikö vaistosi hälytä? Se ei kuulu mulle. Etkö sä älyä? Se ei kuulu sulle. Täällä leviää merissä. Hitto kun se pelittää. Hyvällä tuulella helppo on huudella painaa. Siinä soi siis äänenpaineharrastajien tarpeisiin tehtyä musiikkia. Ja se kuulostaa luureilla kuunneltuna todella hienolta. Siellä siirrytään oikeasti vasemmalta oikealle silloin, kun se näin tehdään. Merisään siis lukee siihen Maria Jyrkäs ja tarkkaa merisää featuren Roope Färmi. Ja kannattaa käydä muuten internetissä tästä Volvosta, josta aikamoinen jytinä lähtee, niin siitä on myös video. Ja hurjan näköinen video onkin oikeasti siinä vaiheessa, kun ämyrit on täysillä, niin tuulilasin pyyhkijätkin hyppii. Hauska. Ne hyppii siinä tuulilasin päällä. Ovet heiluu siinä autossa. Ja siis Jari Pelkonen, se tukka lähtee.